Tiedäthän sä, leijona ei kiinnosta mitä lampaat on siitä mieltä. Se on Matti Ville Lehtinen kavereille MV. Mä tulin vähän turise, et miten mulla hurisee. No kiitos kysymästä, vaikket mitään kysynytkään. Kerto, että kaikki onpi aivan perseellään. Töissä mut pomo käytännössä raiskasi, verokortilla paiskasi, kun vähän viina haiskahti. Joutuu vähän avautumaan sille vitun pellelle. Etkö kattonut, kun eilen ryssät hävis Suomelle? Oli kattonut, mut ei oo kuulemma selitys. Alkaa tulee hintaarilta vitunmoinen kimitys. On lätkät tekosyy, vaan sun alkoholismi. No vinkuminen loppu, kun tartuin sitä pilliin. Eipähän tarvitse miettiä duunipäivää huomista. Voi vaan nauttia matsista ja kylmistä juomista. Nyt ei vituta, et lähti paska duuni alta. Hommataan ne kisajuomat sitten fattalta. Nyt ei vituta se, että joutui selittää kyytille, miksi ehdonalaisessa kumui pää. En ehkä pese hampaitani vielä haulikolla, jos vaan saan laulaa kännis maamme laulua. No kotia kun menin, oli kämppä tyhjennetty. Huonekalut viety, onneksi sentään tösö jätetty. Kai se huoras sitten toteutti sen uhkauksensa. Pakkastaa varansa ja meni menojansa. Onneks tajus olla koskematta mun kamoihin. Juttin pelipaitaan ja jääkaapin kaljoihin. Äkki tölkki Karjalaa ja ulos tupakalle. Slaavikyky desi pahaa ilmaa pihalle. No eiköhän siihen kurvaa. Naapurin suvakki on sille ilmaantunut jostain ihan uus bemari. Hyville ihmisille tapahtuu hyviä asioita. Voi vitut, on runkkari voittanut finaaliin liput. Nyt ei vituta, et naapuri voitti lotossa, kun itsellä on saman verran ulosotossa. Nyt ei vituta, et olen ihan sekaisin, kun vaimokin se varmaan lähti matkaan nekerin. En ehkä pahda leipiä mä kylpyammessa, jos vaan saan laulaa kännis maamme laulua. Jeesus, mikä dara ruumistani irtosin ja ajas matkustin takaisin menneisiin aikoihin, pelattuihin peleihin, voittoihin, suloisiin ja tappioihin karvaisiin. Niin kuin tupu huppu luppu vuonna 95. Hurripoika sauno se on Denkyderin. Voi vittu ruotsalaiset, helvetin hannuhanhet. Itku tulee muistellessa 2003. Mut mieshän ei itke, ellei kyseessä on lätkä. Jos jotain muuta väität, oot mun silmissä Kohta alkaa matsi, joten se on sommoro. Tyhjästä kämpästä ei saa kyllä kisastudioa. Mut onneks toinen koti on tuo naapuri kapakka. On siellä tupa täynnä meikän hengen heimolaisia. Katupartiolaisia, elämän koululaisia. Maailmalle vihaisia miehiä ja naisia. Mietit pitäisikö alkaa somes mua seurata. Lupaan, että aika pian haluut mut blokata. Kerron vitsei rasistisia ja MV-lehden juttuja. Nostan esiin usein maahanmuuton epäkohtia. Tiedän kaiken kaikesta, varsinkin jääkiekosta. Siksi mä laitan kommentin joka helvetin vaihdosta. Nyt ei mua oikeastaan mikään vituta, kun ympärillä näkyy pelkkää sinivalkoista. Hetken ajan elämä on vitun ihanaa, mut sitten hävitään me pelirankikisassa. En mä olis yhtään montaa vienyt mukana, jos vaan oisin saanut laulaa kännis maamme laulu.